Tervetuloa taas mukaan. Mun nimi on Jari. Ja tällä kertaa mä olen valtamassa Pyhäkin kansallispuistossa. Menen tätä Tulijärven reittiä pitkin. Kyseessä on siis ympyräreitti. Ja mä oon täällä yhden pysähdyksen taktiikalla, eli Tulijärven laavulle pitäisi ehtiä tänä iltana. Yöpös siellä yksi yö. Ja sit tulla Tulijärven reitti loppuun asti takas parkkipaikalle. Ja nyt ei oo ilta. Täällä on muuten vaan tosi pimeetä. Eletään joulukuuta. Jouluun on vielä pari viikkoa. Ja päivän pituus on vauhtiarallaan 5 tuntia. Niin. Ja vaikka aamulla lähtee ajamaan tosi aikaisin, niin kohta saa turvautua otsalampun valoon. Tää Tulijärven reitti on siitä mun mielestä aika kiva tämmönen talven tunnustelua, kun tässä vähän suoritan varusteiden ja oman suorituskyvyn osalta, niin tässä tulee ekalle päivälle noin 7 kilsaa. Se ei oo paha. Ja sit huomenna takas parkkipaikalle. Rinkula loppuun asti on noin 10 kilometriä, niin yhteensä tulee se 17 kilsaa. Mulla ei oo tällä kertaa riippumattoa mukana. Mä suunnittelin yöpyväni siinä laavulla. Mulla on makualustaa ja semmoista. Rinkka on mukavan kevyt. Plan B on sitten tietenkin tarpistokyhää, oman pikkusuojan. Jos se laavu on vaikka täysin varattu tai palannut maan tasalle. Molemmat hyvin epätodennäköisiä vaihtoehtoja. Ja sitten tietysti plan C on toi Kotojärven keittokatos. Jää sinne yöpymään. Katsotaan miten käy. Ei muuta kuin grafiikat pyörimään. Kuuluu veden ääntä. Siinä on Kotojärven uusi laituri. Edellinen oli ihan vino ja valmis kaatumaan. Tähän on oikein kiva. Joo, en tosiaan suunnitellut jääväni tähän Kotojärvelle yöksi, vaikka on näin pimeätä jo. Et mun reitti jatkuu tonne päin. Siellä on se Tulijärven reitti ja valkoiset pisteet. Tulijärvi 4.9. Siinä on se laavun kuva. Ei muuta kuin eteenpäin. Nämä valkoiset täplät näkyy yllättävän pitkälle. Ja sitten tässä on kulkua helpottamassa niin jonkunnäköinen polku, mikä on ihan kiva. Olen varmaan kertonut tän aiemminkin, mutta Pyhäkki on tosi pieni kansallispuisto. Noin 13 neliökilometriä. Tässä vaiheessa mä poistunkin täältä kansallispuiston alueelta. Mutta ei hätää. Huomenna me tullaan tänne takas tuolta eteläpäädystä. Sataakin vähän enemmän lunta kuin mä odotin. Kun katsoin säätietoja, niin
lumisadetta luvattiin vasta yöksi. Mut ihan kiva tääkin. Ei tuule hirveä kovaa, niin ei oo niin kylmä viima. Ois ehkä pitänyt ottaa ne sukset. Nyt saa nostella jalkoja aika reippaasti. Mutta ei mitään, tää on hauskaa. Mulla on kansallispuiston esite taskussa. Mikä kunnon kartta. Mut mulla on kompassi. Ja sit jos menee ihan plärinäksi, niin kännykästä löytyy onneksi GPS. Mut sen mä tiedän, että jos mä menen tarpeeksi pohjoiseen, niin tulee tie vastaan. Jota seuraamalla pääsen sitten sinne laavulle. Kello on nyt 17.30. Pääsin tähän tieosuudelle, joka menee aina Tulijärven laavulle asti. Katsotaan tätä karttaa tuolla laavulla sitten tarkemmin. Mutta on nyt tosiaan tossa tienpätkällä 1,6 kilometriä laavulle. Menee nopeasti. Perillä 7 kilometriä takana. Saavuin nyt tähän laavulle ja ei ole mikään hirveän iso nälkä. Söin matkalla tosi ison lounaan, niin ehkä mä tässä otan pienen hörpyn ja näytän teille mun vedenkantostrategian tälle reissulle. Mulla oli jo vähän semmonen kutinakin, että tästä tulee aika varuste tiivis video, mutta mulla on mukana 2 kappaletta Sigin Hot and Cold 0,75 termosta. Mä oon käyttänyt aikaisemmilla retkellä tosi paljon ihan tavallisia vesipulloja. Sitten mulla on ollut ihan siinä Algenessa semmonen NS Potcozy. Semmoista mitä jenkit käyttää, tiedätte kyllä, Reflectixistä tai jostain eristemateriaalista tehty semmonen kotelo vesipullolle, mikä eristää sen kylmästä ulkoilmasta ja estää sen jäätymisen, mutta mä tein semmosen sellaisilla tavaroilla, mitä Suomesta löytyi. Tein itse, mutta siis ikävä kyllä se toimi, mutta se ei ollut kuin pari reissua, niin se oli ihan tohjona. Kun mulla on näitä tämmöiset NS-juomapulloina, niin mun ei tarvi välittää siitä, siis mun ei tarvi huolestua siitä, että vesi jossain vaiheessa jäätyisi. Toinen hyvä puoli sitten on siinä, että aamulla, jos mä keitän sen veden, mikä täällä on, tai keitän tänne uudet vedet joko lumesta tai järvestä, niin huominen lounas onnistuu tosi helposti sitä, että kun tää pitää sen veden tosi kuumana, kaadan sen vaan semmoiseen kuivamuonapussiin ja se on tarpeeksi lämmintä, että se alkaa nesteettämään sitä ruokaa. Ja sitten se on mukavan lämmintä. Ei tarvitse kaivaa edes keitintä. Saahan siitä sitten myös lämpöiset juomatkin. Tällä hetkellä mun tekee mieli voisin ottaa kuuman kaakaan ennen kuin alan tekemään tässä yhtään mitään. Vähän mä se siivosin pahimmista roskista, mutta en muuta. Ja tässä Sigin 0,75 ja litran versiossa on vielä tämmönen kiva pikkujuttu, että sitä ei tarvii avata ihan kokonaan, vaan kun sen avaa pari kierrosta, niin siitä voi kaataa. Kun sitä korkkia ei tarvii irrottaa kokonaan, niin silloin neste on tosi vähän tekemisissä ulkoilman kanssa. Se, että onko siinä mitään käytännön hyötyä, niin saa nähdä.
Pussista valikoitu tämmönen oh boy. Tulee ihan lapsuus taas mieleen. Kaakaojuoma jauhe. Jossa rasvatonta maitojauhetta. Keitin tämän veden aamulla ja se on vielä mukavan lämpimä. Pistin sinne sekaan kylmää vettä. Mä ajattelin, että mä saisin siitä... Tai siis pistin sinne sekaan kylmää vettä. Mä en halua, että se olisi ihan tulikuumaa, että sitä ei voida juoda. Kello on nyt 6:15. Eli se on ollut noin 9 tuntia tuossa pullossa ja ihan mukavan lämmintä. No, maistetaanpa. Lämmitä ja makeata. Vedän tän naamariin ja sit voisin pistää sängyn valmiiksi. Katsotaan mitä kamaa mulla on siihen. Meinasin tosiaan unohtaa puhua tän huonoista puolesta sitten. Eli yksi mikä käy jo päällisin puolin selväksi on se, että ollakseen 0,75 Tää on järjettömän kokonen pullo. Että tästä litran versio, niin se on jo oikeasti pieni raketti. Toisaalta melkein tääkin on. Ja toinen on sitten, että tää pullo tyhjänä, se painaa vähän päälle 500 grammaa. Mikä on grammanviilaajan näkökulmasta aika iso ei. Mutta rehellisesti sanoen mä en ole ikinä nähnyt itteni grammanviilaajana. Mä oon keventänyt rinkkaani sieltä, mistä sitä on ollut helpoin keventää. Ja sen seurauksena mulla on sitten näköjään varaa ottaa vähän tämmösiä erikoisia esineitä. Mut mun mielestä on painonsa arvoinen. Ainakin talvella. Ja sit jos on ahkio, niin ihan sama mitä tämmönen painaa. Silloin voisi ottaa 2 litran kokosta tai miksei 3. Sillä pärjää ihan hyvin koko päivä. Ja sit semmonen asia vielä tästä termoksesta, että ainakin mun tietääkseni tällä ei voi tulella kiehauttaa vettä. Et mun mielestä se rikkoo ton rakenteen tuossa sisällä. Eli siinä 1 miinus lisää. Ei sovellu nuotiokäyttöön. Toinen asia mitä tässä on tehty nyt tapahtuu on se, että mä heitin kaikki leirivaatteet päälle. Eli hupparin, tosi paksun merirovillakerraston ja ainoa mitä tuolla säkissä vielä on, niin villasukat, pipo, kaulahuivi ja tietysti talviviltti ja makualusta. Seuraavaksi pitäisi pistää sänky valmiiksi. Ja retkeilyn etiketteihin hän kuuluu semmonen, että ei viedä turhaa tilaa, koska tänne voi joku tulla. Kiva, että sillekin on sitten tilaa. Ja miten mä tykkään hoidaa tämän asian tällä kertaa. Nyt on pakkasta about 5 tai 10, en ole ihan varma. Mä aloitan tämmöisellä Savotan avaruushuovalla. Siinäkin on tämmönen alumiinipinnote toisella puolella. Mä pistän sen yleensä maata vastaan. No niin, ensimmäinen askel otettu. Mä tiedän, että on tosi paljon väittelyä ja keskustelua siitä, että kumpi puolikaan siis pistää ylöspäin. Ymmärtääkseni asia menee niin, että kun tää alumiininen puoli on ylöspäin, ja se lämmittävä vaikutus, minkä sä koet, tulee ihan siitä, että sun kehosta haihtuva kosteus ja hengityksen kautta tuleva kosteus, niin se ei pääse haihtumaan. Ja silloin se on lämmintä, kosteita ilmaa, mikä sua lämmittää. Ja mä en semmoista harrasta. Mä en kondensaatiosta hirveästi välitä. Niin mä käytän tätä periaatteessa vaan tämmöisenä suojalakanana. Sitten jos tulee ihan paha tilanne, niin sittenhän se kannattaa tietysti kääntää toisinpäin ja kääriötä siihen sisään, niin siitä tulee semmoinen hypopussi. Se pitää lämpimänä, mutta toisaalta myös kosteen. Mutta
Se on sitten hätätapaus siinä vaiheessa. Siirrytään seuraavaan vaiheeseen. Tää maksoi joku 3,40. Ja kuten huomaatte, niin se on tavallista leveämpi ja pidempi. Mä oon huomannut tässä retkeillessä, että jos mä nukun maassa, niin mä nukun paljon paremmin, jos mulla on oikein kokoinen sänky alla. Mä oon ennen nukkunut semmosella vähän kapealla Thermarestin vastaavilla tuotteilla ja kyllä sillä pärjäs, mutta tää ei tuo niin paljon lisäpainoa kuin luulis, mutta se mukavuus, minkä tästä saa, niin on mun mielestä painonsa arvosta. Kannattaisi harrastaa vähän tämmöistä snow managementia, eli ei tuoda sitä lunta hirveästi tänne laavun sisään. Seuraava vaihe onkin sitten ilmatäytteinen makualusta, joka löytyy tästä pussista. Mulla oli alun perin semmonen Thermarestin Neo Air. Olikohan se sen nimi? Se on vihreä. Myin sen kylläkin pois. Juuri sen kapeuden takia. Ja sitten yksi asia, mikä mua ärsytti siinä, oli se venttiili. Tässä onkin sitten oikeasti se ainoa syy, miksi mä oon ostanut Expedin makualustan, enkä Thermarestia. Tässä on 2 eri venttiiliä. Toisella tyhjennetään ja toisella täytetään. Ja Thermarestin venttiilihän on 2-suuntainen. Se tekee siitä vähän ongelmaisen täyttää tämmöisessä pakkasella. Kaikki on aina sanoo, että makualusta ei kannattaisi pakkasella puhaltaa täyteen. Mutta mä en oikein nähnyt keneltäkään semmoista hyvää ratkaisua, että miten se makualusta sitten pitäisi täyttää, jos ei saa käyttää hengitystä. Expedillä on tähän tosi hyvä ratkaisu. Avataan toi inflate venttiili ja käydään hakee repusta väline. Semmonen Expedin Snozzle Pump Bag ULM. Yksinkertaisesti vaan tämmönen iso säkki, jossa on vastaava pala tuohon venttiiliin. Se siihen kiinni ja katsotaan miten tätä operoidaan. Toivottavasti näette jotain. Mä aion siis yksinkertaisesti vaan täyttää tämän pussin ilmalla ja työntää se tonne makualustan sisään. Siitä kiva, ettei tarvii itse puhaltaa. No, valmis. Ja kun tässä on tää 2 eri venttiiliä, niin se ilma ei tuu tuolta ulos heti sen jälkeen, kun sen on saanut siihen sisään. Tääkin on Expedin Cinemat UL7 Long Wide. Aika sopivan mittainen tuohon makualustaan. Tää tähän freeluftiin. Sitä on talattu freeluftin kanssa avottieralla samaa kokoa. Sitten niin sanotusti peitto. Itse asiassa otetaanpa tää tyyny eka. Tää on mulla ollut jonkun aikaa. Useamman vuoden. Tän kanssa ei vissiin ole mitään ongelmaa puhalluttaessa. Kun ei täällä ole vissiin eristystäkään sisällä.
Nyt sitten se tärkein, eli untuvat. Täytyy tietysti olla unisukat. Siinä meikäläisen talviviltti. Tää on Havengearin Zero Degree eli -18 C viltti. Tällä olisi tarkoitus pärjätä. Todella paljon untuvaa sisällä. Mä otin sen ylitäytettymäkin vielä. Niin varmasti pärjää. Mun mielestä näyttää aika hyvälle ja lämpimälle. Yöllä sitten vaan paksu pipo päähän ja kaulahuivi ja villasukat, niin se on siinä. Täytyykin kerää omat kamat tuohon sopivasti, niin en vie hirveästi tilaa laavusta. Edelleen sataa lunta. Tää on muistaakseni joku magnesiumjuoma. Ei yhtään hullumpi vaihtoehto tämmöttis kävelyn päätteeksi. Tekee hyvää jaloille. Päivälliseksi olisikin sitten Mountain Housen Chicken in Black Bean Sauce. Ja ruokajuomaksi tietenkin inkivääri drinkki hunajalla. Sitten mä tein myös paistoin eilen pekonia valmiiksi ja se on tommonen snäkki. Aika hyvä. Siitä saa vähän suolaa ja rasvaa ja proteiinia. Tuohon tarvittavan veden mä keitän Minnan MSR kaasukeittimellä. Tällä kertaa ei trangia mukana. Tuo olisi kiva tehdä nuotio tässä vaiheessa. Mutta tällä kertaa mulla ei ole mitään avotulella kokattavaa tai muutenkin mä oon täällä vaan yksin, niin taide jättää tällä kertaa tuona tulen tekemättä. Polttopuuta on kumminkin rajallinen määrä ja niitä tuodaan tänne moottoriajoneuvoilla, niin jätän nuotion tällä kertaa väliin. Kävi aika hyvä tuuri, että mulla on 3 näitä. Kaikki on vähän vajaita, niin juuri ehti saada ton veden kiuhumaan, kun se antoi periksi. Nyt odotellaan 10 minuuttia. Ruokajuoma odottaa. Kana odottaa. Ja noin kun mä oon tosta syönyt, niin varmaan menen sitten nukkumaan. Pesen vaan hampaat vielä. Sitten tää päivä alkaakin olemaan tässä. Tää ei yhtään hassumpi. Tähän piti lisätä suolaa. Se on näissä Mountain Houseissa yleensä. Aluksi ne ei maistu hirveän ihmeelliselle, mutta sit kun pistää suolaa, niin sit se maku oikeasti tulee sieltä. Mä tein vielä niin, että mä heitin tänne pari palaa sitä mun esipaistettua pekonia ja se lämpeni mukavasti. Vähän tämmönen nuudelisoppa. On tosi makea. Vähän valaisee pimeyttä. Mulla ei ole vettä näin hirveästi, niin mä näin tänne tullessa semmosen pienen joen, mikä virtas. Se oli sula. Varmaan tässä ennen kuin mä menen nukkumaan, niin mä käyn etsiä sen tuolta täyttämässä yhden termospullon ja pärjään sillä sitten huomisen.
Toinen on lähes täys. Jälkiruoksi mulla on tämmönen Snickers sampleri meneillään tässä. Löytyy Snickers Peanut Butter, Snickers Crisper ja Rockin' Nut Road. Jotain vaihtelua siihen perus Snickersiin kerrankin. Tästä tulee myös semmonen ilmainen vinkki, että jos otatte suklaapatukoita talvivaellukselle, niin pilkkokaa ne valmiiksi sopivan kokoisiksi paloiksi. Tällainen niitä ei tarvitse sulatella. Eikä keneltäkään mene hammas katki, kun yrittää purasta jäistä Snickersia. Täällä aloittaa tästä erikoisimmasta. Mitähän tässä on? Joku vaahtokarkki, Jutska. Hyvin lähellä sitä perus Snickersia. Ainakin tämmötis jäädytettynä. Crisperissä on jotain Crisp Rice Milk Chocolate Caramel Peanuts. Koostumus on vähän erilainen, mutta muuten aika samanmakuinen. Siis nää on hyvin Snickersimäisiä, mutta niissä on sellainen pikku uusi maku. Selkeästi tietää syövänsä Snickersia. Viimeiseksi sitten Shugin suosikki eli Peanut Butter. Tässä on selkeästi jo eri makua verrattuna aikaisempiin. Tuo Peanut Butter on vähän tämmönen omituinen maku. En ole varma tykkäänkö siitä vai en. Olen tässä pikkuhiljaa menossa nukkumaan, kun mieleen tuli vielä yksi huono puoli tuosta termarista. Ja se on siinä, että kun tänne pistää kuuma vettä, niin sehän ei lämmitä tätä ulointa kerrosta. Niin monihan tykkää tehdä niin, että ne pistää vesipulloon kiehuvaa vettä ja ottaa sen sitten makupussinsa mukaan lämmittämään. Jos ei tässä nyt muuta yöllä tapahdu, niin nähdään aamulla. Öitä! Heräsin tässä pienelle kusitauolle. Mä tiedän, että moni tykkää käyttää semmoista pulloa, mihin ne kusee sitten, mutta ettei tarvitsisi niinku lähteä makuupussista tonne ulos kylmään, mutta mä toisaalta taas tykkään siitä. Nyt siellä on tosi makea kuun valo, niin yöllä kun käy kusella vapaaehtoisesti, niin näkee tosi makeita taivaita ja valoilmiöitä ja erikoista tunnelmaa. Hetken aikaa on kylmä, mutta kun siitä nesteestä pääsee eroon, niin sitten on taas lämmin. Keho joutuu tekemään tosi paljon töitä pitääkseen sen nesteen lämpimänä, koska eihän se voi missään nimessä jäätyä. Se olisi hengenvaarallista, niin paras vaan päästää ulos ja käyttää energiaa johonkin muuhun. Kohta takas nukkumaan. Huomenta. Keittelen tässä aamukahvia ja lounasvettä. Yö oli ihan ok. En saanut hirveästi nukuttua. Ja sit kun nukahdin kerran, niin näin tosi outoa unta. Mulla ei mikään hirveä kylmä ole ollut missään vaiheessa, mutta ei vaan oikein. Uudessa paikassa on vaikea nukahtaa. Varmaan kaikki pikkuasiat jännittää ja mä oon sitä nyt tutkittukin, että täysin uudessa paikassa ihmisen on vaikeampi saada unta, koska on osittain valppaana. Siinä taisi olla vikat kaasut ja just se vesi, minkä mä tarvin kiehottaa. Joon ton aamukahvin tosta ja syön ruisleivän pois ja jatkan sitten taas matkaa. Aamulla kun on vähän kohmeessa, niin siihen ei oikein auta muu kuin hyvä juoksulenkki.
Tilanne on nyt se, että aamutoimet on periaatteessa takana. Pitäisi vaan pakata ja sitten lähteä käppäille. Tässä on vaan se, että kello on edes 8 ja aurinko nousee noin tunnin päästä. Niin mä ehkä odotan tässä pienen hetken. Tänään ei ole kumminkaan mikään kiire. Vähän kivempi kävellä. Silti se näkee jotain muutakin kuin mitä otsalamppu näyttää. Täytyy sanoa, että mä oon kyllä aika tyytyväinen tähän Expedin Lightning 60 litraseen rinkkaan. Painaa itsessään vähän päälle kilon. Tää on hyvin yksinkertainen malli. Periaatteessa tämmönen säkki vaan, jossa on hyvä kantojärjestelmä. Ja hyvän kokoiset lantiovyötaskut. Ainoa semmonen vakava huono puoli on se, että nämä sivutaskut tässä, mitkä on tarkoitettu pulloille, niin kun tää on selässä, niin täältä ei yksinkertaisesti saa kaivettua sitä vesipulloa itse ilman apua. Silloin pitää joko ihan kunnon juomatauko tai toivoo, että on kaveri mukana, joka pystyy hoitamaan sen puolen. Mulla ei ole mikään ongelma pysähtyä hetkeksi, ottaa happea ja juoda vähän vettä. Sitten tässä on tämmönen kompressointi hihna, mikä menee siksakilla tosta. Niin sillä saa sen sitten tiukaksi paketiksi, vaikka olisi vähän väliä tai tyhjä sisältä. Tässä ei ole silti mitään tuuletusta, että tässä on lähinnä minimoitu se kontakti, mitä se tekee sun selän kanssa, niin se ilma kiertää tässä aika hyvin, koska se ei edes osu sun selkään. Ja vaikka tää on aika tämmönen kevyt rinkka, niin tässä on silti hyvät pehmusteet lantion kohdalla ja siellä missä tarvii. Mainitsin jonkun aikaa sitten, että en tosiaan ole mikään gramman viilaaja. Ja pudotan painoa lähinnä sieltä, mistä sitä helposti saa, ja rinkka on se yksi esimerkki. Katoin, että Fjällrävenin vastaava, onko se nyt Kaikan 65 vai 60, niin se painaa jo 3,3 kiloa ja on huomattavasti kalliin preppu. Ja mulla ei mitään Fjällrävenin Kaikaa vastaan, se vaan on mun mielestä vähän turhan painava. Se on niin pommin kestävä. Et jos ihmettelette, mistä se paino tulee, niin kaikki ylimääräiset taskut, vetoketjut, hihnat, härpäkkeet, sisäinen organisointi ja tämmöiset, niin niistä sitä painoa tulee aika hyvin. Kaikkihan sanoo, että se on tosi mukava kantaa, mutta ollaanpa rehellisiä, mikä rinkka täytenä nyt on ikinä mukava. Muistan ihan ekan vaelluksen niin kesällä ja 70-litrainen rinkka. Ihan täynnä vaatetta ja ruokaa ja paino ihan saakelisti. Kyllä sen kanssa liikkui. Ei se ollut kovin mukavaa. Ja pitkällä tähtäimellä raskas kuorma, se kuormittaa noita niveliä aika hyvin. Et jos tätä vaellusharrastusta haluaa jatkaa mahdollisimman pitkään ja terveenä, niin suosittelen, vähentäkää sieltä painoa, mistä sitä helpoiten saa. Ei tuu sit vanhempana semmoiseksi kyttyräseläksi ja huono ryhtiseksi. Eikä polvien nivelet kulu yhtä pahasti. Organisoinnista vielä sen verran, että tässähän ei, kun tää on iso säkki vaan sisältä, organisointi jää lähinnä käyttäjän huolehtimaksi, jonka mä oon hoitanut kuivapusseilla ja sitten tämmöisillä pienemmillä. Esimerkiksi tässä on mun korjaussarja kaikkeen mahdolliseen. Tietysti ensiapupakkaus ja maustepussi. Et mä mieluummin hoidan organisoinnin tolla, että tiedän missä mikäkin on. Sen sijaan, että rinkassa olisi lukuisia pieniä taskuja, johon
jotka sitten yrittää täyttää mahdollisimman täyteen ja yhtäkkiä huomaakin, että rinkka taas alkaa painamaan ihan pirusti. Vielä on aika pimeät. Taidan seuraavaksi vaihtaa tuohon Minnan Sony-kameraan. Aika iso laavu. Hyvä kokoinen. Tää reissu siis alkoi tuolta Mastomäen tai Riihinevan parkkipaikalta. Lähdin sieltä kävelemään ja menin Kotajärven ohi. 7 kilometrin matka Tulijärven laavulle. Siellä vietin viime yön. Nyt matka jatkuu kohti Majajärveä. Sen ohi. Sitten Poika-aholle. Senkin ohi. Mennään tonne Ikimetsän sekaan. Ja sitten takas parkkipaikalle. Voi olla, että täytyy pitää lounastauko tuolla Poika-aholla. Siinä on Pyhähäkin tunnus. Palokärki. Ikimetsässä. Söin äsken tuossa matkalla jotain tosi suolaista ja jotain todella makeata, niin pidän tässä Majajärven tuntumassa pienen juomatauon. Olisikohan ketun jäljet, jotka tuossa menee. Tuommoinen niin sanottu helminauha. Oon nyt tossa tien kohdalla. Tuolla on jonkun yksityinen mökki näköjään. Voin näyttää sen tuossa pikaseen. Mut sitten olisi vielä jonkun matkaa kartan toiselle puolelle. Takaisin tielle ja näköjään seuraa sitä vähän matkaa. Sitten melkein Poika-aholla. Kello on tällä hetkellä 10. Poika-ahon jälkeen sitten takaisin Pyhähäkin kansallispuistoon ja vähän pidempää reittiä pitkin tuonne parkkipaikalle. Reitin varrella on vanha iso puu ja iso puu. Taitaa olla oikea nimi uusi iso puu. Vanha on jo kuollut jonkun aikaa sitten. Mitäs Poika-aholta? 1,4. 2,3. 3, 4. 5,2 suunnilleen. Vielä on kilometriä edessä. Tästä voi tulla ihan pitkä, mutta hyvä päivä. Tossa näette ton tien. Ja tossa on se portti. Et sinne ihan ilman lupaa mennä.
erikoisia jälkiä ja ääniä. Se oli ollut vähän isompi elukka. En tiedä näkyykö jälkeen ja yksityiskohdat videolla niin hyvin, mutta sen näkee sitten koneella. Tuun nyt tämmöiseen kuusi-istutukseen. Taas samat jäljet. Eteneminen on hidasta ja melko raskasta. Viime yöstä ei ollut hirveästi kehuttavaa. Sain levättyä, mutta en kunnolla unta. Ja sit se viltti, niin kai se täytyy myöntää nyt tässä vaiheessa, että talvella lämmin perinteinen makupussi on voittamaton. Eipä tässä muuta voi tehdä kuin ottaa opiksi ja säästää ne viltit tuohon riippumattoiluun. Siinä ne yllättävän hyvin kyllä toimii. Täytyy sanoa, että talviretkeilyssäkin on puolensa. Vaikka tämä on huomattavasti haastavempaa kuin kesällä tai syksyllä, niin kyllä tämä on ehdottomasti tämän arvosta. Täytyy kiittää tätä yhtä kulkijaa, joka täällä on mennyt tämän Tulijärven reitin. Mun eteneminen ei olisi näin sujuvaa ilman näitä yksiä jalanjälkiä. Kiitos vaan, tuntematon kulkija. Ehkä sit munkin jalanjäljet ottaa sitä seuraavaa. Toisaalta tässä vaiheessa kansis jo harkita lumikenkiä tai suksia. Poika-ahon kruununmetsätorppa saavutettu. Ja nyt vatsa huutaa ruokaa. Nyt on nälkä. Tällä kertaa ruokana on Blåbandin Wilderness Stew with Rice. Tää on ehkä mun suosikki tällä hetkellä. Riistapata riisillä. Riisiä ja naudanlihaa suuremmassa osaksi. On siinä vähän porolihaakin. Tässä on se vesi, minkä mä keitin tänä aamulla uudelleen. Sen sijaan, että mä nyt kaivasin keittimenkin tuolta rinkasta ja alkaisin keittää vettä, niin eikä tää onnistu ihan näin vaan. Höyryä. Höyryä. Tehdään tästä tää kaatohärpäke. Mulla ei kyllä hajuakaan, että paljonko aina menee oikeasti vettä. Olisi kiva, jos tästä jäi vielä vähän lämmintä vettä tohon just tohon. No en pistä G-tasolle, tuohon menee keitoksi. No sitten 10 minuuttia. Katsotaan mitä käy. Nämä kannet ei toimi hirveän usein, niin mä pistän tämmösen Letermannin yleensä tuohon kiinni, pistämään sen kiinni. Nyt mä sitten odotan 10 minuuttia ja toivon, että pistin tarpeeksi vettä. Taidan käydä tuolta kaivosta hakee vähän juomavettä. Kuten näette, niin muutuin taas sisältä vihreäksi. Taukovaate kannattaa pistää päälle ennen kuin tulee kylmä.
No niin, ruokakin valmis. Kroppa vaatii huomattavasti enemmän energiaa lämmittääkseen itteensä kuin pitääkseen itteensä lämpimänä. Katsotaan mitä mun riistapata sanoo. Aika lailla sopiva määrä vettä ihan vahingossa. Ton näköistä. Joo. Ei kun kaipaa lisää vettä. Tää lämmin vesi menee kahviin. Kaivosta jääkylmää vettä. Plus vähän magneesiumia. Toimii yllättävän hyvin. Ihanan suolasta ja semmoista mausteista. Katsotaan mitä täältä poikaaholta löytyy. Tossa on se itse päärakennus. Toimii nykyään vuokratupana. Pari vajaa. Tuolla on käsittääkseni puuta. Tuolla on kaivo. Ja toi pikkunen tossa on sauna. Ja sitten tuolla on mistä lampaat laiduntaa sitten kesäisin. Muistatte varmasti ne lampaat silloin, kun kävin täällä Minnan kanssa vähän vaeltelemassa. Josta tulikin mieleen yksi asia, eli yöpyminen Pyhäkin kansallispuistossa. Ainakin viimeisten tietojen mukaan, kun luin netistä, niin sovelletaan jokamiehen oikeutta. Mutta täällä suositellaan juuri tuota Tulijärven laavua leiriytymispaikaksi. Tää poika, tää pitäisi ehkä joku talvi vuokrata. Pakkaan mun kamat tästä vaan ja jatkan sitten taas matkaa. Noin, pakattu. Nää 3,7 jäljellä. Tänään on tullut 6,4. Poikahalta 1,3. Tuo on se reitti mitä me yleensä tehdään, mutta tää lähtee tonne
suota päin. Näillä suon pitkospuuosuuksilla saakin olla varovainen, koska pitkoksia ei näe, mutta niiden päällä kannattaa mennä. Muuten voi ottaa aika ikävän askeleen. Pieni tämmönen maiseman muutos. Mitään muuta kuin mäntyä. Kun on mäntymetsikko. Seuraava etappi taitaa olla vanha isopuu. Erikoinen nähtävyys täällä kansallispuistossa. Kovin vanhoja puita ei Silattissa enää oo. Ikimetsiä on niin vähän. Ainakin Suomessa. Kuten tiheästä metsästä näkyy, niin maisema muuttui taas. Vähän aikaa sitten oltiin mäntymetsässä ja nyt ollaankin tämmöisessä sekametsässä. Vanhassa sekametsässä. Täällä Pyhäkissa on aika paljon vanhoja keloja ja sen myötä paljon erikoisia eliölajeja, jotka vaatii elinympäristökseen juuri tällaista koskematonta ja vanhaa metsää. Jos tykkää keloista, niin tänne kannattaa ilman muuta tulla. Tervetuloa tänne vanhalle isolle puulle. Korkeutta löytyy 26 metriä. Siinä on puulla koko ajan ikää. Makea miten sen syistä näkee sen kasvutavan. Puuthan kasvaa vähän kierroon. Ja nyt miten se menee? Myötä vai vastapäivää? Vai onko sillä mitään väliä? Info plus P1,1. Mastomäelle mä en lähde, vaan tänne päin. Viimeisiä akkuja viedään. Kylmyys tekee tehtävänsä.
Hän ei ole aivan niin iso ja vanha kuin naapurinsa. On kuitenkin vielä elossa. Saa nähdä kuinka vanhaksi hän elää. Toivotan hänelle pitkää ikää. Olen tullut viimeisen kilometrin aika sukkelasti. Tuolla se parkkipaikka jo näkyykin. On ollut aikamoinen reissu taas. Olen tosi tyytyväinen ja iloinen, että pääsin tämmöiselle yhdenkin yön reissulle. Kannatti lähteä ja oppia jotain uutta. Saa nähdä lähteekö autokäyntiin. Parkkipaikka ihan tyhjä. Sellainen paikka on Pyhähäkki ja Tulijärven reitti. Saa multa peukun ylöspäin. Tässä vaiheessa kannattaa harkita suksia tai hyvin pieniä lumikenkiä. Vähän lisää lunta, niin sit sukset ehdottomasti. Joo, eiköhän tää ollut tässä. Moi moi!